Et saanut mitään. I missed you hopping. Mä kuulin tää tätä hyppyvää. Näin, tehdään mukaan. Hyvin menet. Onko talo tärissä? Tuolla olisi tullut hyvä video, että tällä on suomalaisessa kutsussa, kun syödään aika, niin sitten siellä aletaan aina hyppyä, että niin kuin huuska. Ota se hiusta päälle. Yeah. The Americans are really like this one. Those Finnish women are crazy. They eat first and then they go jumping up and down. Crazy people.